Päivän hyvyyttä. Minun nimi on Anssi Kippo ja sie katot Kaos TV:tä. Päivän hyvyyttä. Tervetuloa. Wow. Moikka kaikki Kaos TV:n katsojat. Me ollaan täällä Astia studiolla Lappeenrannassa ja seurassani on Anssi Kippo, paikan omistaja. Hei Anssi, mitä sulle kuuluu? Päivän hyvyyttä. Erittäin hyvää kuuluu, kiitos. Meillä on täällä mahtavia täysanalogisia magneettinauha-äänityssessioita ja just saatiin alakerran majoitushuoneen remppa tehtyä ja kaikin puolin kuuluu erittäin hyvää. Toivottavasti sinullekin. Kiitos, kuuluu oikein hyvää. Ihan mahtavaa päästä tänne. Siis tämä on tosi mielenkiintoisen oloinen paikka, kaikki nämä analogiset laitteet ja se ylipäätään se lähestyminen. Haluaisitko sä vähän kertoa, että minkälainen ajatus sulla on siinä takana, että ei digitaalisia laitteita ole käytössä? Joo, eli pitkällisten vertailujen jälkeen mehän on aloittanut vuonna 1993 äänittämään kelanauhalaitteella. Joo. Sitten tuli digitaalinen tallennustekniikka, ensiksi tuli magneettinauhalle ja sitten myöhemmin tuli tämä tietokonetaltiointi ja sitten kun ei mikään ei tuntunut millekään. Ihmettelin, että minussa jotain vikaa, kun ei enää niin kuin mikään ei hetkauta. Ja rupesin kyseenalaistamaan kaiken, tekemään yksinkertaista AB-vertailua. Ja se johti siihen lopulta, että 2017 lopetin kokonaan tietokoneen äänittämisen, siirryin pelkkien täysanalogisten kelanauhasessioiden pariin. Ja sen jälkeen Astia studiolle on tullut porukkaa Yhdysvaltoja myöten ja Vladivostokista asti. Ja myöhän tiedetään toki, että Vladivostok on Venäjällä, mutta missä asti Venäjällä, niin on yksi valtio, joka on Suomen ja Vladivostokin kaupungin välissä. Tiedätkö, mikä se on? No, ei. Pohjois-Korea. Ja se porukka tuli kauempaa kuin Pohjois-Korea tänne äänittämään. Niin niillä jenkeillä, niin kuin tuolla Vladivostokin porukalla, oli yli 100 000 studiota lähempänä, mutta silti halusi tulla tänne kelanauha-sessioon. Ihan mahtavaa. Eli se ei ollut sitten sellainen niin kuin taloudellinen riski heti, vai oliko siinä sellainen jakso, että sulta olisi pudonnut yhtäkkiä asiakkaat, vai tuliko ne sitten jotenkin vaan lisääty. Se oli taloudellinen itsemurha miltei, koska sitten me on joutunut niin kuin kädestä pitäen opettamaan jokaiselle bändille, että mistä siinä asiassa on kyse. Ja yleensä sen koettuaan, etenkin nyt kun me osaan sen vielä selkeästi selostaa, niin on hyvin, hyvin vaikeaa palata tietokoneen äänittämisen pariin. Niin varmasti. Mutta täällä on kaikki paikat tällaisia, pullolla on kaikkia hassua. Tässä on meidän siis A-studion soittotila ja täällä on kitarahuoneita, kaksi kappaletta. Haluan vähän päälle. Ja sitten täällä reunassa on basistin huone. Jos basisti käyttäytyy ihan niin oikein hirveän hyvin, niin sitten hänet lasketaan sieltä ehkä pois. No ei sentään, soittajat soittaa täällä samalla puolella kaikkia, vain vahvistimet on näissä huoneissa. Ja täällähän ei siis nykyään juurikaan enää äänitetä niin kuin instrumentti kerrallaan, että se on hirveän aikaa vievää ja se on vähän semmoista niin kuin, en nyt tiedä uskaltaako sitä ihan niin kuin sanoa, että vähän niin kuin yksinään seksiä harrastaisi, että se on vähän eri asia kuitenkin, kun musiikki pitäisi olla silleen niin kuin yhdessä tekemistä. Ja sitten kun se tehdään yhdessä, niin se on jotenkin tosi paljon siistimpää. Soittaminenkin on ihan eri fiilis kuin se, että rumpali soittaa niin kuin klikkiraidan kanssa, kuin että se pystyy katsomaan basistia ja kitaristia ja ne vetää silleen niin kuin hirveällä paatoksella, niin siitä tulee ihan eri energia. Ja se taltioituu tuonne magneettinauhalle. Mikä sun mielestä on aivan niin kuin erityisen ihanaa sitten tällaisessa analogisessa äänessä verrattuna digitaaliseen? No, siinä on monia niin kuin pluspuolia, mutta suurin on se, että enää ei ketuta tehdä duunia. Eli me ei käytetä sekuntiakaan editoimiseen, rumpuraitojen niin kuin putsailuun tai triggaamiseen tai laulujen tunnettamiseen tai asioiden kopioimiseen, vaan me vaan äänitetään ja sitten me miksataan. Ja kaikki on tosi paljon nopeampaa, että pahimmillaan tehtiin monen kuukauden mittaisia albumisessioita ja sitten aina editoitiin viikko rumpuja, kun rumpali on saanut soittaa ja sitten lauluja äänitettiin tyyliin pari viikkoa ja sitten tunnetettiin joka tavu laulusta. Ja me rupesin kyseenalaistaa, että eihän tämä nyt voi mennä tälleen, että niinku suurin osa ajasta käytetään vaan niinku virheiden korjailuun. Ja nykyään kun me ei käytetä virheiden korjailuun yhtään, niin sessiot on nopeita ja sieltä välittyy asioita niinku aitoa ja rehellistä. Ja sitten voi jokainen vetää johtopäätökset, että mitä se editoitu ja tunnetettu ja trigattu ja vahvistin mallinnuksella tehty on sitten, mutta ei ainakaan ihan sitä aitoa ja rehellistä. Joo. Mä kuuntelin tuossa just Children of Bodomin ensimmäistä albumia Something Wild ja sitten jotenkin viehätyin siitä, että siellä kuuluu semmoinen jotenkin aito meininki. Mä en tiedä, se on varmaan monen tekijän summa ja mä en tiedä ihan tarkalleen, että mitä laitteista silloin on ollut käytössä tai muuta, mutta kuitenkin se semmoinen niinku
aitous oli jotain tosi mukavaa. Ja tuntui, että se oli niinku ehkä just siellä ennen tätä aikaa, jolloin kaikkea voi vielä viilailla. Juuri näin. Eli se on tehty digitaalinauhurilla, digitaalinen tosin, mutta magneettinauhalle. Ja sieltä välittyy kyllä bändin valtava into. Mm. Ja intoa niillä kyllä siihen aikaan etenkin oli toki myöhemminkin, mutta se oli semmoinen, kun tavallaan kaikki oli heille uutta vielä, niin se oli ihan mahtavaa, että siellä kuuluu semmoinen tietynlainen, niin kuin, ei paljon teknisyyttä mietitä, vaan mennään fiilis edellä. Joo, se on kyllä ihan loistavaa. Neumannin U67 putkimikki 60-luvulta. Tämä on Pave Maijasen vanha. Vuonna 99 ostin tämän Pavelta. Ja tämä on aika en sano hintaa nyt, mutta IBstä voi käydä katsomassa U67. Niin ja semmoinen orkesteri kuin Impalet Nazarene oli täällä tekemässä albumia. Ja laulaja, korjaan huutaja, Luikuri Tattinen eli Taikuri Luttinen, niin hän oli tässä sitten huutamassa. Ja Luttinen sanoi, että tuoppas Anki tänne tämmönen kulmamonitori. Me oli, että no eihän me nyt kulmamonitori joku kuulokkeella me kuunnellaan. Luttinen sanoi, että no niin, kuunnellaan. Mutta hän kun huutaa tälleen urpossa asennossa 15 minuuttia, niin hänen selkä on aivan jumissa ja hän ei koko loppupäivästä huua enempää. Mutta kun hän saa laittaa jalan tähän monitorikaiuttimelle, niin hän voi huutaa vaikka koko päivän aamusta iltaan. Hänen ei kroppa jumii ja se ei vaikuta niin kuin tavallaan, että hän jaksaa huutaa sen avulla paremmin. Siitä asti meillä on ollut tämä meidän jalkatuki tässä meidän lauluhuoneessa, ja niin kuin huomaat, niin siinähän ei olisi kaiutin elementtiäkään enää paikalla, että se on ihan puhtaasti vain ja ainoastaan jalkatuki. Tämän ihan itse rakentanut, eikö vaan tähän studioksi, tai siis niin, kyllä, mutta kuitenkin sä oot suunnitellut ihan studioksi, täydelliseksi itsellesi sopivaksi studioksi. Minkälaisia visioita sulla oli, kun sä lähdit tätä tekemään ja miten tästä on tullut tällainen? Tämä on kolmas lokaatio, missä Astia Studio on ollut. Eli aloitin kirkon pommisuojassa. Pitikään ihan kirkkoherralta kysyä lupaa, että saako tällä semmoista niinku, miltei kirkon polttoheviä äänittää. Onneksi oli vähän lupsakampi kaveri sanoi, että antaa mennä vaan, että hyvä meininki, että nuoret harrastaa. Sitten toinen lokaatio oli tuolla Lappeenrannan keskustassa, missä tehtiin muun muassa Something Wild ja sitten Hatebreeder-albumit Podomeille. Ja 98 vuonna, silloin kun itse asiassa Hatebreeder-sessiota vähän ennen, niin me ostin tämän hallin. Yleensä kun tatuoitu pitkätukka kävelee pankkiin ja vaatii rahaa, soitetaan kytät paikalle, mutta kolmas pankki oli niin höveli, että ne oli silleen, että olivat valmiit antamaan miljoonia mummonmarkkoja, että saadaan tämmöinen hämmentävä kompleksi toteutettua. Ja sitten vuonna 99 siirrettiin toiminta tänne, ja meillä on täällä 754 tilaa, kaksi täysin varusteltua studiota ja sitten majoitustila bändeille ja vielä oma asuntoni on tässä samassa. No millaista on asua työpaikallaan ja jotenkin sun elämäntyökin tavallaan niin kuin on ehkä tässä sun ympärillä jotenkin ja elät sitä siis, niin tuleeko ikinä tarvetta niin kuin mennä vaan jonkin muualle tai jotenkin se ei ahdista? Itse asiassa ei haista lainkaan, että päinvastoin, kun jos sitä kävisi vaan töissä, niin sitten se voisi olla niinku aika rankkaa, mutta edelleen, vaikka niinku me on tehnyt tätä duunia 28 vuotta tai jotain, niin bändit kun tulee tänne, niin me ei tehdä vaan 8-tuntista työpäivää ja lähdetä eri teille, vaan tuntia ennen kuin aloitetaan, meillä on yhteinen aamupala, kuunnellaan analogisen signaaliteen vinyylilevyä taustalla, sitten 10-tuntinen studiopäivä tehdään, sen jälkeen mennään yläkerran olohuoneeseen kuuntelemaan lisää vinyyleitä ja katsotaan vähän VHS, Keikkavaltiointia ja muutama ehkä klassikkoleffakin. Että se on tavallaan ei vain 8 tunnin työpäivä, vaan tyyliin 14 tuntia, 15 tuntia helposti. Ja kun se on enemmän semmoinen niin kuin elämäntapa, että kun meillä on hyviä tyyppejä, mukava nähdä sydänystäviä ja hengailla sitten myöskin työajan ulkopuolella. Kyllä. Sopii ainakin meikäläiselle todella hyvin tämä. Joo, kuulostaa tosi hyvältä. Just haastattelin Mitri Aaltosta tässä aiemmin tällä viikolla ja lähetti terveisiä sulle. Kiitoksia Mitrille kovasti terveisiä kanssa. Hän varmasti katsoo tämän. Kyllä. Liian harvoin. Minun mielestä esitellään sellainen paikka kuin vessa. Mutta meillä se esitellään aina, koska meidän vessalattiassa on taidetyössä, jonka nimi on Basisti kopsautti pään pönttöön. Ja kun Basisti. Tarkkaan katsot, niin tämä CSI-aiheinen hieno taidetyössä on tehty niin, että valkoinen viiva ei ylitä yhtään kiveä. Eli ne kivet on ladottu tähän muotoon. Rakennusmestari Maxte, niin hän oli meidän mallina sitten tuossa, että hänen mukaan piirrettiin sitten tämä hahmo sinne. Okay. Eli asiakkaiden majoitustilaan alhaalla oli makuuhuonetta, niin tässä on sitten keittiö ja olohuone. Ja täällä on kaikenlaista
ruostunutta tippapeltiä seinässä ja vähän tähtikuviota lattiassa pienistä kivistä tehtynä. Ja tietenkin nämä hirret, 140 vuotta vanhaa hirttä, siinä on kirveen jäljet 140 vuoden takaa. Tarinan mukaan hirret tänne tuoneen henkilön iso ukki oli silloin rouva viimeisillä raskaana ja sitten ei muuta kuin ei kuulemma voinut mennä pankista hakemaan fyrkkaa, niin ainoa keino oli ottaa kirveskooraa ja alkaa veistelemään. Lattian keskelle firman logon. Me soitettiin hautakivifirmaan, tilattiin heiltä lasinen tähti ja pyydettiin heitä kaivertamaan siihen keskisormi, joka kullattiin lehtikullalla ja se osoittaa kaikkia tähän huoneeseen saapujia. Koska kukaan ei ole tässä rakennuksessa kenenkään ylä- eikä alapuolella, vaan annetaan keskaria kaikille ihan tasapuolisesti. Tämmöisen taulun sain tuossa varmaan toista kuukautta sitten lahjaksi Serpiko-yhtyeeltä ja tän on myös niinku alhaalla olevan heidän toisen lahjan. Maalannut huikea Rauli Mord ruotsalaisella O:lla. Ja niin, sitten kun avasin paketista, en tiennyt yhtään mitä sieltä on tulossa ja näin, että sieltä tutut kasvot tuijottaa, niin tuli kyllä oikeastaan aika kylmät väreet ja kaksi seuraavaa päivää oli semmoinen fiilis, niin kuin Allu olisi ollut täällä läsnä, että se oli jotenkin tosi voimakas toi, että se ei välity ehkä ihan niin kuin videon kautta, mutta tälleen livenä kyllä, kun katsoo noita silmiä, niin tulee jotenkin vähän semmoinen Mona Lisa-tyyppinen fiilis, että mihin tahansa kohtaa huonetta, niin tuntuu, että Allu seuraa sinua. Joo, toi on tosi syvä katse tuossa kyllä. Oh. Ehdottomasti. Jotenkin tuntuu, että se naulitsee niin kuin tähän hetkeen. Kyllä. Joo. Mahtavaa. Mahtavaa, koska niin kuin valtava määrä näitä bändityyppejä, muutamiakin, kenen kanssa ollaan viimeksi levytetty yli 10 vuotta sitten, niin esimerkiksi vaikka Northern-yhtyeen Kristian Rantaa, olin Helsingissä käymässä tuossa, oliko viikko takaperin, joo viikonloppuna, niin sitten ennen poislähtöä vielä kävin Kristiania moikkaamassa siellä, että, ja hän oli siis asuu yleensä Yhdysvalloissa, niin nyt hän on käymässä Suomessa, niin oli mahtava nähdä häntä, joo. Häntä niin kuin, kun on ihan sydänystäviä. Ihanaa, ja kun bändikin täällä yöpyy ja kaikkea, niin siinä sitten ehti kyllä varmasti hengailee monella tasolla. Se sauna tosiaan, Aleksi Laiho, eka kertaa näki tuon lasissa olevan kaunokirjain tekstin, niin en tiedä miten sitten pitäisi tätä sensuroida, mutta Alppu sitten heitti huumorin miehenä, että hän kun hommaa ensimmäisen oman kodin, missä on oma sauna, niin hän hommaa tämmöisen samanlaisen lasin ja siihen pitää kirjailla teksti, haistakaapa vittua. Näin se toteutuiko tämä? En muista, että toteutuiko, mutta uhkaus oli kova. Tässä on sitten niitä levyjä, mitä oli joitakin vuosia sitten vielä tuolla soittohuoneen sohva-alla hirveän pölykerroksen peittämänä, kunnes sitten hyvät ystäväni pakottivat ne laittamaan tuohon seinälle. Ja siinä on muutama Children of Bodom-yhtyeen julkaisu ja Teräsbetonia ja Hanna Pakarista ja sellaista. Käytännössä poikkeuksetta jokainen bändi tulee tänne takaisin. Ja kun sen jälkeen on aika vaikea palata siihen toisenlaiseen työskentelymetodin. Yksi hyvä asia myös niin kuin analogisen äänittämisen niin kuin hyödyksi voi laskea semmoinen, että yksi biisi, jos niin kuin tänne vaikka bändit lähettäisi mulle failit miksattavaksi, minulla menisi siihen yksi päivä, että me miksaan niistä faileista biisin, ja sitten se kuulostaa jollekin. Kun taas, jos me käytetään yksi päivä, että me äänitetään, miksataan ja masteroidaan, niin me saadaan paremmalla laadulla, ja se tulee niin kuin tavallaan tosi paljon nopeammin. Mm. Niin, monet bändit tuskailee sen kanssa, että ne saa EP:n tehtyä ehkä 2-3 vuoden välein. Ja tällä niin edellinen albumisessioni sisältäen äänityksen, miksauksen, masteroinnin oli 5,5 päivää. Sitä edellinen albumisessio oli, paljonkohan sitä voisi sanoa, veikkaisin, että olisiko ollut 5 päivää. 4,5 tai 5 päivää. Elikkä niin se on tosi paljon nopeampaa tehdä. Ja sitten kun se tehdään tälleen niin kuin aidosti ja rehellisesti, niin silloin periaatteessa se myös tuntuu ja kuulostaa aika mukavalle. Ja myöskin artisti itse tietää, että sitä ei ole niin kuin äänittäjä ei ole parsinut sitä hiirellä kasaan, vaan se on niin kuin aito ja rehellistä. Ja se on hänen soittoja ja laulua alusta loppuun rumpusoundeja myöten, että niitäkään ei ole vaihdettu keinotekoisiin sampleihin. Joo. Ja varmastikin tästä kuitenkin paljon siirtyy siihen musiikkiin, vaikka sitä kuunnellaan kuitenkin sitten niin kuin digitaalisesti. Niin, joo. Et ainakin hyvä miksaus kaikki siellä. Vai katoako siitä jotain olennaista? Suosittelisitko sä kuuntelemaan näitä kuitenkin niin kuin vinyyleiltä? Tai huomattavasti mieluummin joo. Täällä tehtyjä niin vinyyliltä tai C-kasetilta. Joo. Ja käytännössä jokainen bändi, joka täällä nyt on viimeisen 1,5-2 vuoden aikana käynyt, kenelle me on näyttänyt perusteellisesti tänne tavallaan
analogisen ja digitaalisen signaalitien eron, niin he julkaisee täällä tehdyt äänitykset niin ei pelkästään vinyylinä, vaan myös C-kasettina. Joo. Ja se kuulostaa aluksi niin kuin ihan naurettavalle, mutta moni täällä käynyt muusikko on vallan niin kuin hurahtanut C-kasetteja, kun ne oppii erottamaan sen, että mistä siinä on kyse. Ja, et mieluiten tietenkin silleen, että signaalitie olisi tämä korvaystävällisempi, mutta kyllä se ihan Spotifystakin sen erottaa kyllä, että ei sieltä ihan kaikki ei katoa. Joo. Haluaisitko sä vähän esitellä tätä laitteistoa, mitä sä käytät täällä? Joo, oikein mieluusti. Eli 8 vuotta taisin käyttää täysin digitaalista miksauspöytää. Ja sitten se oli ihan oikein hyvä, että sinne pystyi taltioimaan joka sessioni avaamaan nappia painamalla sen. 2011 meillä tuli B-studioon ekana tämmöinen täysanaloginen vanhan liiton 1000-kilonen miksauspöytäjärkäle. Ja sitten vuotta myöhemmin tuli tähän A-studioon, missä me nyt ollaan. Ja tämä on siis Trident Vector 432. Täysanaloginen miksauspöytä tehty käsityönä Englannissa vuonna 1990. Silloin tämä on maksanut 1,2 miljoonaa mummon markkaa. Eli siis noin 200 000 euroa. Mutta jos me muutetaan se tämän päivän rahaksi, niin se on noin 1,2 miljoonaa euroa. Ja meikäläisen studio on ainoa maailmassa, missä on sekä A- että B-studiossa tällaiset samanlaiset identtiset 432-set. Ja mitään paluuta ei siihen digitiskihommaan ole. Ja nykyään myöskin en enää äänitä siis tietokoneelle, vaan äänitän magneettinauhurilla. Ja meillä on sitten tuossa 200-kilonen Otarin MTR-90 kahden tuuman, eli 5 senttiä leveitä nauhaa pyörittää 24-raita nauhuri, jossa on ruhtinaaliset 23 raitaa, koska 24 raidalla on SMPTE-aikakoodi, johon meidän miksauspöytään integroitu 486 vuodelta 1992 lukkiutuu ja hoitaa volyymeja muuten automaatiot. Ja sillä äänitellään sitten moniraidat, selkäni takana on miksausnauhuri, toi robotin näköinen kaveri. Joo. Ja sinne ajetaan stereomiksaus ja täällä on paljon kaikkea, niin kun, käytännössä kaikki on hardwareja, että meillä on 50-luvun plate reverbia, eli EMT-140 on plugareita käyttäville hyvin tuttu kaiku. Ja meillä on se niin kun alkuperäinen 50-luvun 200-kiloinen puulaatikko, missä on metallilevy, joka resonoi täysin samanlaista on käytetty Beatlesillä, Zeppelinillä, Black Sabbathilla, Michael Jacksonilla, ihan ketkä tahansa metallikat, niin ja täällä käytellään kanssa. Löyf-yhtyeen alkuperäinen lokki, jonka he jättivät tänne valvomaan kaikkia tulevia sessioita. Ja siinä se on sitten ihmetellyt. Eli tässä on Wackenin juliste vuodelta 2002, missä Podomit oli vetämässä perjantai-iltana. Ehkä paras lotti ikinä 9.30 illalla heti Bruce Dickinsonin soolovedon jälkeen tietenkin päälavalla. Ja itsehän olin toki miksaamassa keikkaa, niin sen takia on tuommoinen muisto esine seinällä. Nazarenen ja Podomin Venäjän keikkajuliste. Ylältä löytyy toki se meikäläiselle myös VHS:nä. Ja mitähän tuolla olisi Mystic-festivaalia ja vaikka minkälaisia keikkajuttuja. Jotain Etelä-Amerikan Podomin juttuja on tuolla oikeassa laidassa ja vaikka minkälaista löytyy. Miten kauan sulla meni, kun sä opit käyttää näitä kaikkia ja osaatko kaikkia nappeja? Tai siis varmaan sä tiedät, niin kuin, että mitä kaikista nappeista tapahtuu, mutta niin kuin, miten kauan tosiaan sulla kesti ottaa haltuun? Siis tää on edelleen tavallaan jatkuu tää opettelu. Tääkin pöytä näyttää hirveän haastavalle ja se, että nämä tällaiset kokonaisuudet niin kuin pystytään ottaa haltuun. Ja sitä pitää käyttää niin kauan, että se menee niin kuin vettavaa, että ei tarvitse edes katsoa, mitä nappia kääntää, että saa tietyn asian tehtyä. Ja silti kaikki näiden teknisten laitteiden käyttö on noin 5% siitä, mitä tarvitaan niin kuin äänitteen ja etenkin musiikkituottajan, niin kuin, mitä siihen rooliin kuuluu. 55% on psykologiaa. Koska vaikka pistäisin parhaat systeemit tästä ikinä, sit sanoisin, että laula, ei kukko käskien laula, vaan se täytyy niin kuin luoda sellaiset olosuhteet ja tavallaan niin kuin, vähän niin kuin huomaamattaan johdatella soittajia ja laulaa semmoiseen mielentilaan, että saadaan oikeanlaista tulkintaa tarttumaan. Joo. Tässä niin kuin sulle aikaisemmin sanoin ennen tätä nauhaa, niin tosiaan susta tuli heti semmoinen radikaalin ystävällinen vaikutelma, että se oli tosi hienoa, niin onks nää jotain semmosia oppeja, kun sä kerroit, että sä oot niin kuin maailmalla kiertäessä niin kuin saanut aina vähän niin kuin inspiraatiota siihen, että miten ihmisiä voisi lähestyä ystävällisesti ja miten ne, niin sulla on niitä työkaluja varmaan käytössä tässä. Kyllä. Eli vuodesta 1998-2002 asti kiersin miksaamassa Children of Bodom-yhtyeen keikkoja. Ja
joskus mentiin toiselle puolelle maapalloa, tavattiin ihmisiä kulttuurista ja paikoista, missä ei ollut niin kuin mitään tietoa ennalta. Ja joskus meidän vastaanotto oli tosi nuivaa. Ja joskus taas silleen, että niin pitkästä matkasta niin mentiin esimerkiksi vaikka ihan vaan Pietariin. Ensimmäistä kertaa, olisiko ollut 98 vuonna, olikohan silloin niin paljon, että Nazarenin mukana vai ei. Niin Pietarin rautatieasemalla se paikallinen promoottori, se juos ja se itki ja se tuli halaa meitä, että en olisi ikinä uskonut, että te niin oikeasti tuutte tänne, ja se oli niin, niin onnellinen ja niin kuin, sille me vaan katsottiin, niin kuin, että nyt pitää vetää hyvä keikka, pitää vetää muutakin, mutta se, että niin kuin, tämä on tosi iso juttu. Ja samalla tavalla, että mentiin jonnekin toiselle puolelle maapalloa ja siellä joku käyttäytyi silleen niin kuin poikkeuksellisen hyvällä tavalla, niin sitten aina tuli semmoinen, että ei vitsi, miten tuli hyvä fiilis, ihan kun oltaisiin tultu kotiin. Ja tavallaan, että miten voisi itse hyödyntää näitä samoja asioita ja tavallaan aidosti ja rehellisesti saada niin kuin ihmiset tuntemaan, että kun ne tulee tänne, niin ne ei tulekaan mihinkään, niin kuin, että ollaan valkoiset vaatteet päälle ja silkkihanskoja tehdä jotain, vaan silleen, että niin kuin tulisi niin kuin kotiin. Ja vielä ehkä mieluummin mummon mökille. Eli tavallaan paikka, missä tulet rentoutua ja missä on hyvä olla ja missä on niin kuin jotenkin vaan pidetään kivaa. Joo. Toi mummon mökki, mä siis tuolla kun kierrettiin, niin tulikin vähän joistakin elementeistä mieleen. Kiitos haastattelusta ja ihanaa kevään jatkoa. Kiitos teidän paljon. Kaikkea hyvää. Kiitos samoin.